Saanko esitellä Lauri Late Johansson? Tähänkö mun pitäisi nyt puhua? Joo. Mut vetää aina nöyräksi se, kun mä mietin tuolla kopissa, että mistä mä tulen ja sitten se kontrasti siihen, mihin mä oon menossa. Ja mihin mä olin menossa, se muistuu useinkin mieleen, eli kadotukseen. Ja nyt mä oon menossa taivaan kirkkauteen sitten, kun aika jättää. Mä uskon esimerkin voimaa, sen takia mä tässä lavalla nyt seisoin ja suostuin tähän, koska Tuppurainen kun aikanaan soitti tuonne Riihimäkeen ja kysyi, että tämmöinen mediatapahtuma. Mä kysyin vaan, että leviääkö sana? Hän sanoi leviäämästä, sit mä oon mukana. Ja marraskuussa 07 on elämäni Jeesukselle Riihimäellä ja siinä kesällä oli semmoinen yksi heinäkuinen sunnuntai, niin oli tilaisuus vankilan kirkossa ja semmoinen kaveri kuin Antti Sainio on nytkin paikalla, täyttää 85 tänä kesänä, niin tuli 80-vuotispäivänä pitämään vankilaa tilaisuutta meille kurille konnille ja mä ajattelin, että mikäköhän tuossa oikein on tuossa äijässä vikana, että mä kun täytän 80, niin mä en kyllä mihinkään vankilaan mene sitä juhlimaan. Joku sanoi ulkoilussa, kun mä ihmettelin jätkille, että mikä tää kuvio on, niin joo, se saa siitä rahaa. No mun täytyy sanoa, että joku työnsi mulle 50 taskuun, kun mä olin tuolla lehdistötilaisuudessa. Kahvirahaa. Ja on jännä juttu, miten Herra hoitaa niin nämä maallisetkin asiat, että no siitä, mistä mä oon tulossa, jos joku haluaa niitä jengijuttuja ja rikoksia kertailla, niin menee nettiin, ne on kaikki siellä, mä en halua niistä puhua. Mä haluan puhua siitä, mitä mulle nyt kuuluu. Piti 46-vuotiaaksi elää ennen kuin ymmärsi, mikä on elämässä tärkeää. Ja se on se, mikä suhde meillä on Jeesukseen. Hän on välimies Jumalan ja ihmisen välillä. Ja tämä kirja, tai kirjakokoelma, 66 kirjaa, Raamattu, kertoo oleellisen. Se ei kerro, mistä Kain sai vaimonsa, miksi Finnairilla ketkutellaan sun muuta. Se kertoo oleellisen, miten pelastutaan uskomalla Jeesukseen. Täältä löytyy kaikki. Yksi kaveri, joka ei ole uskossa, suunnitteli kaikkia nettisivuja, jotain latekismus.fi ja paitakauppaa. Mä ajattelin, mikä tää homma on. Mä avasin Raamatun, niin älkää antautuko kantamaan vierasta ja sitä uskottomien kanssa. Se oli siinä. Et niitä nettisivuja on maailma täynnä ja mä haluan onnitella sua, kun sä oot tullut tänne. Se tarkoittaa sitä, että Jumala, jos et ole vielä uskossa, niin kutsuu sinua varmasti tänä iltana ja näillä. Ja toivon, että jotain jää itämään tästä tilaisuudesta. Ja mä haluan todistaa siitä, että mä olin niin syvällä kuin voi olla synnissä. Ja rikoin kaikki käskyt moneen kertaan ja otin ihmisiä hengiltä, myin 100 kiloja huumeita. Tein kaiken ja mun äiti varmaan kuoli sen takia syöpää, kun se oli niin kypsä mun touhuihin. Niin nyt mulle kuuluu hyvää. Vaikka mä lusisin vielä toiset 10 vuotta, niin mä tiedän, että kun henki jättää, niin Jeesus ottaa mua taivaassa ja se on parasta, mitä ihmiselle voi sattua. Elämän tarkoitus on löytää Jeesus. Nyt mä laitoin käden taskuun, vaikka mä aina vankilassa katselin niitä julistajia, kun ne on kädet taskussa, että ei saisi olla. No pannaan selän taakse. Täällä on mulla henkilökohtaisia tuttuja paljon ja jatkuvasti aina kysytään, että uhrista ja näin, että mitä ne ajattelee, mutta mä sanon näin nyt ihan suoraan, mitä mä itse ajattelen näistä asioista. Se maailma, missä mä olin, se oli niin kova ja raaka, että siellä ammutaan ja tapetaan ihan oikeasti, ei mitään Hollywood-elokuvaa. Se, että mä seison nyt tässä, niin voisi olla hyvin niin toisinpäin, että mä olisin mullan alla. Mä oon yritetty räjäyttää, on ammuttu, puukotettu ja lyöty ja putkella takapäin päähän, tehty vaikka mitä. Mutta Herra on varjellut. Mä katsoisin tämän syyllisyysnäkökulman sillä tavalla, että toki ne olisi saanut jäädä tekemättä, mutta näiden kavereiden, kenen kanssa riita tuli ja henki lähti, niin heillä oli ainakin semmoinen 40% osuus ja mulla se 60%. Että en mä ole ketään kukkakauppiasta tappanut tai muuta. Että ne oli mun rikoskumppaneita ja sillä kaikki kunnia heille ja heidän omaisilla on oikeus ajatella musta mitä tykkää, mutta
Raamatussa sanotaan, että Jumala on antanut nämä mulle anteeksi nämä teot ja siihen mun on pakko turvata. Joo. Mutta hienoa olla IFK-hallissa Tappara-huppari päällä. Timo Jutilalle terveisiä. Jätä säkin se viinan kanssa läträäminen aina elämäsi Jeesukselle. Joo. No, mitä mulle kuuluu? Mä olin tuolla Riksun, siis pahin paikka, mikä voi joutua, tietenkin joku mielisairaala eristys loppujaksi, mutta mä oon ollut vankilassa. Täällä on 2 turvaosastoa Suomessa, Turussa ja Riihimäellä. Mä oon ollut niissä molemmissa pitkään ja siellä mä mietin elämää ja kun tulin uskoon ja lehdet kirjoitteli ja kaikki luulivat, että nyt mä oon vasikoinut ja sitä tätä, niin mä niin nauratti, kun mä olin ainoa syytetty salissa, että en mä tiedä sitten kenet mä niinku vasikoin. Ja mä mietin sitten, kun silloinen vaimo otti eron mitään kysymättä ja mä mietin siellä, että miten mä nyt sitten, kun mä en ole mikään Paavali erakkoluonne, että mä haluan naisen vierelle, niin miten se järjestyisi. Ja kun mä oon yksin kopissa 23 tuntia, tunnin ulkoilu häkissä, missä ei ole ketään muita. Ja tuskin siellä turvakameran kautta ketään saa yhteyttä. Niin sitten tuli kirjeitä, tuli siviilistä jostain syystä. Ja sit siinä oli semmoinen kiva kuva ja kaikkia tarina, että usko, että Jumala on muuttanut, mutta näin. Ja mä sitten soitin ja hän tuli tapaamaan ja nyt ollaan oltu yli vuosi naimisissa ja meillä on onnellinen elämä. Hän kyllä kiersi sanomassa tätä, mutta minun on pakko sanoa, että mä en ole käynyt armeijaa, mutta meidän perheessä on vaimo käynyt armeijaa. No, ei tarvi vartioita mukaan, kun on täällä lomilla, että omasta takaa turvamies. Mutta tutkikaa Jumalan sanaa, lukekaa Raamattua, rukoilkaa. Jeesus vastaa ihan varmasti, jos sä vilpittömästi sitä toivot. Se on ihan, mä en ole ainoa kristitty toivottavasti tässä hallissa ja meitä on numerollisesti yli 2 miljardia. Tämä ei ole mitään satua. Ajattelen nyt 1500 vuoden aikana reilu, kirjoitettu 66 kirjaa, mikä käy alusta loppuun yhteen. Ei se ole mahdollista muuten kuin Jumalan vaikutuksesta. Ei se ole muuten mahdollista. Onhan se sanoo järki. Näin on. Annetaan Jumalalle oikein sellaiset kiitos aplodit siitä, että vielä tänäkin päivänä muutos on mahdollista. Ja se, mitä Latesta voisin sanoa tässä vierellä, että ei ainoastaan se, että hän tuli vankilassa uskoon, vaan hän selvitti asiansa. Sanoisin, että Suomen vankilahistorian ainutlaatuisinta muutosta koristaa myöskin se, että hän tunnusti asioita, joita hän oli tehnyt niin Jumala edessä kuin ihmisten edessä. Ja minä pyydän oikein, että te, jotka osaatte rukoilla, rukoilkaa Lateen ja niiden vankien puolesta ja heidän omaistensa puolesta, jotka tänäkin päivänä etsivät muutosta elämäänsä. Ja antakaa anteeksi, niin Jumalakin tekee. Amen.